Hei ja lämpimästi tervetuloa seuraamaan webinaaria perheoleskeluluvista. Minä olen Petra ja juonnan tämän webinaarin. Seuraavan tunnin aikana kuulet puheenvuoroja Maahanmuuttoviraston asiantuntijoilta, jotka kertovat muun muassa oleskeluluvan hakemisesta ja hakemuksiin liittyvistä edellytyksistä. Saat webinaarin tekstitykset suomen lisäksi seuraavilla kielillä: englanti, ruotsi, arabia, venäjä ja somalia. Linkit eri kielillä tekstitettyihin lähetyksiin löydät muun muassa Maahanmuuttoviraston verkkosivuilta migri.fi. Klikkaa etusivulla banneria webinaari perheluvista. Voit myös esittää kysymyksiä webinaarin chat-ruudussa. Saat palvelua chatissa suomeksi, englanniksi ja ruotsiksi. Muista, ettet laita mitään henkilötietojasi chat-osioon. Tästä webinaarista tulee tallenne, jonka löydät 2 päivän sisällä Maahanmuuttoviraston YouTube-kanavalta. Ennen kuin päästään asiantuntijamme puhumaan, käydään vielä nopeasti läpi muutama tärkeä käsite, joita käytämme tässä webinaarissa. Perheenkokoaja on Suomessa asuva henkilö, jonka perheenjäsen hakee oleskelulupaa Suomeen perhesiteen perusteella, esimerkiksi avioliiton tai huoltajuuden perusteella. Perheenkokoaja olet siis sinä, joka asut Suomessa ja haluat, että perheenjäsenisi muuttaa luoksesi Suomeen. Perheenjäsen on aviopuoliso, rekisteröity parisuhdekumppani, avopuoliso, lapsi tai alle 18-vuotiaan lapsen huoltaja. Perheenjäsenet on määritelty laissa. Suomalainen perhekäsitys on suppeampi kuin monissa muissa maissa. Joissain tapauksissa muu kuin perheenjäsen voi hakea oleskelulupaa muuna omaisena. Tästä kerromme webinaarin lopussa. Vanha perheenjäsen on puoliso, jonka kanssa perheenkokoaja on solminut avioliiton tai muulla tavoin muodostanut perhesiteen ennen kuin perheenkokoaja on muuttanut Suomeen. Tällaiseen perheeseen syntyneet ja syntyvät lapset ovat automaattisesti myös vanhoja perheenjäseniä. Uusi perheenjäsen on puoliso, jonka kanssa perheenkokoaja on solminut avioliiton tai muulla tavoin muodostanut perhesiteen sen jälkeen, kun perheenkokoaja on muuttanut Suomeen. Tällaiseen perheeseen syntyneet ja syntyvät lapset ovat automaattisesti uusia perheenjäseniä. Muistutuksena vielä, että tästä webinaarissa käsitellään vain oleskelulupia. Jos olet Suomen kansalaisen perheenjäsen ja olette viettäneet perhe-elämää suomalaisen perheenkokoajan kanssa toisessa EU-maassa, et välttämättä tarvitse oleskelulupaa, vaan oleskelukortin. Et myöskään tarvitse oleskelulupaa, jos olet toisen EU-maan kansalaisen perheenjäsen. Tutustu Maahanmuuttoviraston verkkosivuun migri.fi/EU-kansalainen. Mutta nyt Miina tulee kertomaan, miten valmistaudut oleskeluluvan hakemiseen. Moikka vaan kaikille! Minä olen Miina ja aloitan varsinaisen asiaosuuden puhumalla ensin oleskeluluvan hakemiseen valmistautumisesta. Valmistautuminen on tärkeää, sillä näin voit varmistaa, että täytät oikean hakemuksen ja lisäät mukaan siihen tarvittavat liitteet. Kun täytät hakemuksen huolellisesti, autat myös asian käsittelyä ja voit näin itse mahdollisesti nopeuttaa prosessia. Kannattaa erityisesti kiinnittää huomiota siihen, että vastaat kaikkiin hakemuksen kysymyksiin mahdollisimman tarkasti. Tässä osiossa keskitytään erityisesti ensimmäisen oleskeluluvan hakemiseen ja myöhemmin omassa osiossaan käydään vielä erikseen läpi jatkolupahakemukseen liittyviä erityispiirteitä. Valmistautuminen kannattaa aloittaa valitsemalla oikea hakemus ja tutustumalla sen sisältöön. Perhesidehakemuksissa perheenkokoajan oma asema vaikuttaa siihen, minkä hakemuksen perheenjäsen valitsee. Perheenkokoajan asema vaikuttaa myös siihen, mitä liitteitä tarvitaan hakemuksen lisäksi. Käytetään nyt esimerkkinä vaikka puolison hakemusta. Jos esimerkiksi perheenkokoaja on Suomen kansalainen, hakija eli puoliso täyttää hakemustyypin Suomen kansalaisen puoliso. Jos perheenkokoaja on saanut Suomesta kansainvälistä suojelua, puoliso täyttää hakemuksen kansainvälistä suojelua saaneen puoliso. Jos taas perheenkokoajalla ei ole kumpaakaan edellä mainitusta asemista ja hän on Suomessa esimerkiksi työnteon perusteella myönnetyllä oleskeluluvalla
ja hän on kolmannen maan kansalainen, hakee puoliso oleskelulupaa hakemuksella muun ulkomaalaisen puoliso. Jos et ole ihan varma, mikä hakemus sinun pitää täyttää, Migrin nettisivuilta löytyy hakemusopas, jota kannattaa hyödyntää, sillä se auttaa valitsemaan oikean hakemuksen. Tässä hakemusoppaassa vastataan yksinkertaisiin kysymyksiin ja vastausten perusteella sinut ohjataan sitten oikealle hakemussivulle. Hakemuslomakkeen löydät sitten sieltä hakemussivun alaosasta. Me suositellaan täyttämään sähköinen hakemus Enter Finlandin kautta. Se on yleensä edullisempi ja lisäksi voit seurata hakemuksen käsittelyn eri vaiheita, vastaanottaa ja vastata mahdollisiin täydennyspyyntöihin sähköisen asioinnin kautta. Puhutaan tuosta Enter Finlandin käytöstä hetken päästä lisää ihan omassa osiossaan. Seuraavaksi kannattaa tutustua oleskeluluvan edellytyksiin. Hakemuksiin liittyy edellytyksiä, joiden tulee täyttyä, jotta oleskelulupa voidaan myöntää. Edellytykset liittyy esimerkiksi avioliiton tai muun perhesiteen viralliseen todistamiseen ja toimeentulon tarkasteluun. Edellytykset riippuvat hakemustyypistä ja jälleen perheenkokoajan asemasta. Aiemmin mainitun hakemusoppaan avulla pääset hakemustyypin omalle sivulle, jolta löytyy kaikki hakemustyyppiin liittyvät edellytykset. Jokaiselle hakemustyypille on siis oma sivunsa ja sitä kannattaa tutkia jo hyvissä ajoin ennen hakemuksen jättämistä, mikäli suinkin mahdollista. Edellytyksissä voi olla eroja riippuen, onko hakijana puoliso vai lapsi. Oleskeluluvan myöntämisen yhtenä yleisenä edellytyksenä on, että hakijalla on voimassa oleva passi. Jos passi on menossa umpeen kesken oleskelulupaprosessin, muista uusia se hyvissä ajoin ja toimittaa kopio uudesta passista hakemuksen liitteeksi. Passin täytyy olla voimassa silloin, kun oleskelulupa myönnetään. Perhesideperusteisissa oleskelulupahakemuksissa passiedellytyksestä voidaan kuitenkin tietyissä tilanteissa poiketa, jos siihen on joku poikkeuksellinen syy. Tällaisia syitä on esimerkiksi tilanne, jossa hakija ei itsestään riippumattomista syistä voi saada Suomen hyväksymää passia. Tällainen tilanne on esimerkiksi Somalian kansalaisilla ja hakijoilla, jotka ovat pakolaisen vanhoja perheenjäseniä, joista Petra mainitsikin jo ihan webinaarin alussa. Poikkeuksen muodostaa myös ne Suomessa syntyneet lapset, jotka eivät voi hakea Suomesta omaa kansallista passia. Tässä tapauksessa voidaan poiketa passivaatimuksesta ja myöntää samaan aikaan oleskeluluvan kanssa niin sanottu muukalaispassi kansallisen passin hankkimista varten, jotta perhe voi matkustaa omaan maahan tai lähimpään lähetystöön hakemaan sitä oman maan passia. Muukalaispassin hankkimisesta saat lisätietoja Migrin nettisivulta osoitteesta migri.fi/muukalaispassi. Joihinkin hakemustyyppeihin liittyy toimeentuloedellytys, josta puhumme seuraavaksi. Toimeentuloedellytys tarkoittaa sitä, että perheen toimeentulon täytyy pääasiallisesti olla itsenäisesti turvattu, esimerkiksi palkka- tai yritystoiminnan tuloilla, jotta oleskelulupa voidaan myöntää perheenjäsenelle. Perheenkokoaja, esimerkiksi se puoliso, voi tietysti omilla tuloillaan turvata oleskelulupaa hakevan perheenjäsenen toimeentuloa. Toimeentulon ei siis välttämättä tarvitse pohjautua itse hakijan saamiin tuloihin. Toimeentuloa ei vaadita seuraavilta hakijoilta: Suomen kansalaisen perheenjäsen, Suomessa syntynyt lapsi, kun molemmilla huoltajilla on luvat voimassa. Eli näissä tapauksissa ei siis ole tarpeen liittää toimeentuloa koskevia asiakirjoja hakemukseen. Kansainvälistä suojelua saaneiden perheenjäseniä koskee tietyt erityissäännöt ja niistä puhutaan tämän webinaarin loppupuolella. Mitä toimeentuloedellytys sitten tarkoittaa käytännössä? Toimeentulo voi koostua yhdestä tai useammasta tulonlähteestä, esimerkiksi palkasta, yritystulosta ja vuokratuloista. Tuloiksi lasketaan mukaan myös tietyt Kelan etuudet, esimerkiksi yleisimmistä asumistuki, lapsilisä ja muut perhe-etuudet. Tuloiksi ei puolestaan lasketa esimerkiksi Kelasta saatavaa työmarkkinatukea eikä perustoimeentulotukea. Toimeentulo lasketaan verotuksen ja vähennysten jälkeen maksettavasta tulosta, eli niin sanotun käteen jäävän tulon mukaan. Seuraavaksi sitten vähän esimerkkejä eri tilanteissa tarvittavista rahamääristä toimeentuloedellytyksen täyttymiseksi.
Jos perheeseesi kuuluu 2 aikuista, esimerkiksi perheenkokoaja ja puoliso, tulee teidän osoittaa toimeentuloksenne verojen jälkeen yhteensä noin 1 700 € kuukaudessa tai noin 20 400 € vuodessa. Mikäli perheeseen kuuluu lisäksi alaikäisiä lapsia, kasvaa toimeentuloedellytyksen täyttymisen vaadittava rahamäärä tämän ohessa olevan taulukon mukaisesti aina 5. lapseen asti. Tämänkaltainen taulukko ja muuta tietoa toimeentuloedellytyksistä löytyy myös meidän nettisivuilta toimeentuloa käsittelevästä osuudesta. On tärkeää, että toimeentulotiedot pidetään aina ajan tasalla. Näin vältytään siltä, että hakemuksen käsittelijä joutuu pyytämään niitä erikseen siinä vaiheessa, kun hakemus otetaan käsittelyyn. Erityisesti jos olet palkkatyössä, voit itse lisätä palkkakuitteja ja tiliotteita hakemukseen sitä mukaan, kun niitä saat. Näin ne on sitten käsittelijän käytössä heti, kun hakemus otetaan käsittelyyn. Jos olet jättänyt hakemuksen Enter Finlandissa, voit lisätä ajantasaiset toimeentulotiedot sähköisesti. Jos olet jättänyt paperihakemuksen, voit lisätä toimeentulotiedot postitse tai lähettää ne sähköpostin liitteenä. Suositellaan kuitenkin, että käytätte suojattua sähköpostiyhteyttä asiakirjoissa olevien henkilötietojen suojaamisen vuoksi. Ilmoita myös, jos sinun tai perheesi elämäntilanteessa muuttuu jotain hakemuksen käsittelyn aikana. Maahanmuuttovirastolle kannattaa ilmoittaa esimerkiksi lomautuksesta, työttömyydestä, uuden työn aloittamisesta, naimisiin menosta, uudesta perheenjäsenestä, muutosta tai muusta käsittelyyn tai toimeentuloon vaikuttavasta tekijästä. Näin tämäkin tieto on sitten heti saatavilla selvityksineen, kun hakemus otetaan jonosta käsittelyyn. Kuten aiemmin mainitsin, eri hakemustyyppeihin tarvitaan erilaisia liitteitä. Lista tarvittavista liitteistä löytyy hakemussivulta, migri.fi-verkkosivulta sekä hakemuslomakkeen viimeiseltä sivulta. Yleisimmät liitteet, joita hakemuksiin tarvitaan, ovat kopio passin tietosivusta ja kaikista sivuista, joilla on leimoja, viisumeita tai merkintöjä. Valokuva, joka täyttää poliisin passikuvan vaatimukset. Tässä on hyvä myös muistaa, että valokuva saa olla korkeintaan 6 kuukautta vanha. Lisäksi tarvitaan perheselvityslomake, jonka aina täyttää se perheenkokoaja, eli puoliso, lapsi tai huoltaja. Tämäkin on kaikissa hakemustyypeissä pakollinen liite. Lisäksi, jos haet oleskelulupaa Suomessa, MP1-lomake on myös pakollinen liite. MP1-lomake on käytännössä vastine maasta poistamiseen ja käännyttämiseen. Tarvittaessa hakemustyypistä riippuen sinun täytyy liittää myös avioliittotodistus puolisoiden hakemuksissa, syntymätodistus, jos lapsi on syntynyt muualla kuin Suomessa. Suomessa syntyneiltä lapsilta ei tarvita syntymätodistusta, sillä saamme tiedot suoraan väestötietojärjestelmästä. Tarvitaan myös toimeentuloliitteet, eli työsopimus, palkkakuitit ja tiliotteet viimeiseltä 6 kuukaudelta. Kelan tiedot ja verotustiedot saamme suoraan kyseisiltä viranomaisilta, joten niitä sinun ei tarvitse toimittaa. Tarvitaan myös huoltajan suostumus, jos oleskelulupaa haetaan lapselle ja lapsella on toinen huoltaja, esimerkiksi ulkomailla. Tässä kohtaa voisin muistuttaa, että mikäli pakolliset liitteet on jollain muulla kuin suomen, ruotsin tai englannin kielellä, tulee sinun käännättää ne. Käännöksen täytyy olla auktorisoidun kääntäjän tekemä. Pääasiassa sellaisia asiakirjoja, jotka on pohjoismaisen tai EU-maan antamia, ei tarvitse käännättää, jos niihin on liitetty niin sanottu monikielinen vakiolomake. Yleensä asiakirjat pitää myös laillistaa. Laillistettu asiakirja tarkoittaa sitä, että se on laillinen siinä maassa, jossa se on myönnetty. Syntymätodistukset ja avioliittotodistukset pitää aina laillistaa, jos ne on annettu muualla kuin EU-maassa tai Pohjoismaassa. Kansainvälistä suojelua saaneen perheenkokoajan perheenjäsenten ei tarvitse laillistaa mitään asiakirjoja. Näissä tapauksissa perheside saatetaan tutkia kuitenkin DNA-testillä. Se, miten asiakirja laillistetaan tai tarvitseeko sitä laillistaa ollenkaan, riippuu siitä, mistä maasta asiakirja on saatu. Esimerkiksi, jos olet saanut asiakirjan EU-maasta tai Pohjoismaasta, sitä ei yleensä tarvitse laillistaa.
Jos olet saanut asiakirjan maasta, joka on liittynyt Haagin yleissopimukseen, laillista asiakirja niin sanotulla apostilletodistuksella. Tähän Haagin sopimukseen liittyen voit lukea tarkempia ohjeita verkosta sivulta www.hcch.net. Tuolta sivustolta löytyy myös sopimukseen liittyneet maat lueteltuina. Jos olet saanut asiakirjan jostain muusta maasta kuin edellä mainituista, toimi seuraavanlaisesti. Laillista asiakirja sen myöntäneen maan ulkoministeriössä. Sen jälkeen laillista asiakirja vielä Suomen omassa edustustossa. Lisätietoja laillistamisesta saat ulkoministeriön ja Digi- ja väestötietoviraston sivulta, jotka vielä tässä alla linkitettyinä tuolla kulmassa. Hakemuksen valmistelemiseen kannattaa siis varata aikaa. Muista myös, että voit valmistella liitteitä jo hyvissä ajoin ennen hakemuksen jättämistä. Erityisesti viranomaisten myöntämien asiakirjojen hankkimisessa saattaa joskus kestää kauan ja siitä syystä onkin hyvä varautua jo etukäteen, mikäli suinkin vaan mahdollista. Maahanmuuttovirastoon tulevista hakemuksista aika harva on niin sanotusti täydellinen, eli ettei lisäselvityksiä tarvita. Tämä ei sinänsä haittaa, eli hakemuksen voi kyllä jättää jo esimerkiksi sähköisesti jo ennen kuin kaikki tarvittavat liitteet on kasassa. Tässä tapauksessa täytyy tietysti varautua pidempään käsittelyaikaan. Tietysti toiveena olisi, että hakemukset olisivat mahdollisimman täydellisiä jo silloin, kun ne jätetään. Aina tämä ei tietenkään ole mahdollista ja se on kyllä ihan ymmärrettävää. Hyvin usein hakemuksista puuttuu kuitenkin ihan perusasioita. Useimmiten hakemuksista puuttuu valokuva tai toimeentuloon liittyvät liitteet ovat puutteelliset. Valitettavan usein on myös niin, että hakemuksessa ja perheselvityslomakkeissa ei ole vastattu niihin perhe-elämää koskeviin kysymyksiin tai niihin on vastattu hyvin kapeasti. Perheselvityslomake saattaa puuttua joskus myös kokonaan. Tässä haluan jälleen korostaa, että hakemusprosessin sujuvuuteen vaikuttaa paljolti myös se, miten huolellisesti itse hakemus on täytetty. Jos kysymyksiin ei ole vastattu kattavasti, käsittelijä joutuu kysymään lisätietoja tai samat kysymykset mahdollisesti uudelleen. Jos taas liitteet on valmisteltu ja lisätty huolellisesti, hakemuksessa ja perheselvityslomakkeessa on vastattu tarkasti kaikkiin kysymyksiin ja kerrottu perhe-elämästä ja hakijan ja perheenkokoajan suhteista kattavasti, ei lisäselvitykselle välttämättä ole tarvetta. Kollegani Veera puhuu tuosta itse käsittelystä ja sen vaiheista lisää hieman myöhemmin omassa osiossaan. Perhesidehakemuksissa nimensä mukaisesti perheside ja sen aitous on merkittävässä roolissa. Nämä hakemusten ja lisäselvitysten kysymykset on huolella mietittyjä, eikä niissä kysytä asioita turhaan tai huvin vuoksi, vaan ihan vain siksi, että saataisiin mahdollisimman todenmukainen kuva edellytysten täyttymisestä. Lopuksi muistuttaisin vielä, että jokaiselle hakijalle on täytettävä oma hakemus myös lapsille. Ei siis riitä, että huoltaja mainitsee omassa hakemuksessaan samaan aikaan hakevat lapset, vaan kaikille hakijoille täytyy täyttää oma hakemus ja omat liitteet. Tässä oli nyt tämä valmistautumisosuus. Seuraavaksi Alli kertoo enemmän Enter Finlandista ja sen käytöstä ja ominaisuuksista. Hei, nimeni on Alli ja kerron seuraavaksi perhesidelupien hakemisesta. Keskityn esityksessäni luvan hakemiseen Enter Finlandista, joka on Maahanmuuttoviraston verkkoasiointipalvelu. Suosittelemme kaikille hakemista Enter Finlandin asiointitilin kautta, sillä se tarjoaa mahdollisuuksia muun muassa hakemuksen täydentämiseen helposti ja asian käsittelytilanteen seuraamiseen. Enter Finlandista voit hakea suurinta osaa oleskeluluvista sekä muun muassa Suomen kansalaisuutta tai oleskelulupakortin uusimista. Enter Finland on tarkoitettu pääasiallisesti itse luvanhakijoille, mutta sitä voidaan käyttää myös avustavissa rooleissa asian seuraamiseen ja täydentämiseen avustajana tai edustajana. Hakemuksen jättäminen verkossa kannattaa, sillä se on yleensä halvempaa. Esimerkiksi puolison oleskelulupahakemuksen hakeminen verkossa on 470 €, kun se paperihakemuksella on 520 €. Verkkohakemuksen käsittelyaika on myös yleensä lyhyempi, joten voit saada päätöksen nopeammin.
On tärkeää muistaa, että jokaisen täysi-ikäisen perheenjäsenen on haettava oleskelulupaa omalta asiointitililtään. Jos esimerkiksi täysi-ikäinen puolisosi on hakemassa oleskelulupaa, et voi hakea hänen puolestaan lupaa omalta tililtäsi, vaan hänen on täytettävä oma hakemus omalta asiointitililtä palvelusta. Kuitenkin, jos oleskelulupaa haetaan lapselle, tehdään se jommankumman huoltajan asiointitililtä. Alaikäinen ei voi itsenäisesti käyttää ja luoda tiliä Enter Finlandiin. Enter Finlandissa voit hakea verkossa kaikkia perhesidelupia, eli oleskelulupaa puolisona, Suomen kansalaisen puolisona, huoltajana, muuna omaisena, lapsellesi tai adoptoitavalle lapsellesi. Valitse Enter Finlandista tilanteesesi sopiva hakemus. Riippuen tilanteestasi löydät perhesiteisiin liittyvät luvat joko ensimmäisten oleskelulupien tai jatkolupien alta. Kun olet löytänyt oikean hakemuksen, valitse Aloita. Jos sinulla on jo käyttäjätunnukset palveluun, kirjaudu tunnuksillasi palveluun. Jos et ole aiemmin käyttänyt Enter Finlandia, sinun täytyy luoda uudet tunnukset palveluun. Voit valita kirjautumistavaksi vahvan tai heikon tunnistautumisen. Heikko tunnistautuminen tarkoittaa kirjautumista palvelun sähköpostin ja salasanan yhdistelmällä. Vahva tunnistautuminen vaatii kirjautumista palveluun joko suomalaisen pankin verkkopankkitunnuksilla, sirullisella henkilökortilla tai mobiilivarmenteella. Kun täytät lomaketta Enter Finland ohjaa sinua eteenpäin vaiheesta toiseen. Hakemusta täytettäessä sinun tulee täyttää lomakkeelle tarvittavat tiedot, lisätä pyydetyt liitteet ja mahdollisesti maksaa hakemus. On tärkeää, että täytät lomakkeen huolellisesti ja mahdollisimman perusteellisesti. Näet lomakkeen yläreunassa olevista ympyröistä sekä lomakkeen eri osioiden yläreunasta, kuinka valmis osio on. Vihreä tarkoittaa valmista osiota ja punainen sitä, että osiosta tai sivulta puuttuu vielä pakollisia tietoja. Sinun ei ole pakko täyttää lomaketta yhdellä kertaa, vaan voit palata täyttämään sitä myöhemmin. Jos sinun täytyy selvittää jokin asia tai hankkia esimerkiksi puuttuva liite. Lomake tallentuu automaattisesti luonnokseksi asiointitilillesi. Liitesivulla sinun tulee lisätä hakemukseesi tarvittavat liitteet. Liitteet on jaoteltu 2 osioon, pakollisiin liitteisiin sekä vapaaehtoisiin liitteisiin. Et voi lähettää lomaketta, jos et liitä pakollisia liitteitä. Jos sinulla on valmiina tai mahdollista saada listassa mainittuja vapaaehtoisia liitteitä, kannattaa nekin liittää, sillä se voi nopeuttaa käsittelyä. Suositeltu tiedostoformaatti liitteille on PDF. Kun olet täyttänyt hakemuksen ja lisännyt tarvittavat liitteet, voit siirtyä lomakkeessa sivulle Valitse asiointipaikka ja maksa. Tällä sivulla on mahdollista esikatsella hakemusta ennen sen lähettämistä. Esikatselun avulla voit tarkistaa, oletko täyttänyt kaikki oleelliset asiat hakemuksessa. Muista esikatsella hakemusta ennen kuin maksat sen Enter Finlandissa, sillä et voi enää muokata vastauksia sen jälkeen, kun olet maksanut hakemuksen. Kun olet tyytyväinen hakemukseen, voit valita asiointipaikan tunnistautumiskäyntiä varten. Riippuen siitä, oletko hakemuksessa kertonut olevasi Suomessa vai ulkomailla, ehdottaa Enter Finland asiointipaikaksi joko Suomen edustustoja ulkomailla tai palvelupisteitä Suomessa. Jos käyt tunnistautumassa edustustossa, tarkista kyseisen edustuston sivuilta, mitä sinun tulee ottaa huomioon ennen vierailuasi. Esimerkiksi minkälaiset maksutavat edustustossa on käytössä. Jos haluat, voit maksaa hakemuksen Enter Finlandissa. Maksu Enter Finlandin kautta onnistuu yleisimmillä luottokorteilla tai suomalaisten pankkien verkkopankkitunnuksilla. Voit myös jättää hakemusmaksun maksettavaksi tunnistautumiskäynnillä edustustossa tai palvelupisteessä. Muista, että kun hakemus on maksettu Enter Finlandissa, ei sitä pääse enää muokkaamaan. Kun olet lähettänyt hakemuksen Enter Finlandissa, sinun täytyy vielä varata aika ja vierailla asiointipisteessä varmistamassa henkilöllisyytesi ja esittämässä vaaditut asiakirjat. Tätä kutsutaan tunnistautumiseksi. Hakemuksen käsittelyä ei voida aloittaa ennen kuin olet vierailut edustustossa tai palvelupisteessä. Jos haet jatkolupaa, sinun ei välttämättä tarvitse käydä tunnistautumassa palvelupisteellä. Tunnistautumiskäynnin voi mahdollisesti välttää, jos olet kirjautunut palveluun vahvasti tunnistautuen, olet lisännyt sähköisen passikuvan tunnisteen hakemukseen, olet maksanut hakemuksen Enter Finlandissa ja edellinen hakemuksesi on myös lähetetty Enter Finlandista.
Enter Finland kertoo hakemuksen jättämisen jälkeen, pitääkö sinun vierailla palvelupisteessä vai ei. Lue lisää sivulta migri.fi/tunnistautuminen. Kun olet lähettänyt hakemuksen ja vierailut palvelupisteessä, voit seurata Enter Finlandista hakemuksen käsittelyä. Hakemussivulta voit esimerkiksi tulostaa asian vireilläolotodistuksen tai kuitin hakemusmaksun maksamisesta Enter Finlandissa, nähdä hakemuksen käsittelytilan ja Enter Finland-käsittelyyn liittyviä tapahtumia sekä nähdä hakemukseesi liittyviä asiakirjoja, kuten itse hakemuksen ja lähetetyt ja vastaanotetut lisäselvitykset sekä täydennyspyynnöt ja niiden vastaukset. Voit myös hakemuksen lähettämisen jälkeen täydentää hakemustasi Enter Finlandissa. Palvelusta voi lähettää liitteitä ja kirjallisia selvityksiä koko käsittelyn ajan. Maahanmuuttovirasto saattaa myös lähettää palveluun täydennyspyyntöjä hakemukseen liittyen, joihin sinun täytyy vastata Enter Finlandissa. Voit useimmiten lukea päätöksen suoraan Enter Finlandista. Saat ilmoituksen, kun päätös löytyy tililtä ja sen voi lukea sieltä. Oleskelulupakortti toimitetaan sinulle erikseen. Enter Finlandin kautta ei voi valittaa päätöksestä, vaan se on tehtävä hallinto-oikeuteen. Valitusohjeet lähetetään päätöksen mukana palveluun. Kun olet lukenut päätöksen palvelussa, hakemus ja siihen liittyvät asiakirjat siirtyvät sivun alareunassa olevaan aiemmat hakemukset -osioon. Hakemus liitteineen ja siihen liittyvät asiakirjat löytyvät palvelusta vuoden verran siitä päivästä, kun olet ensimmäisen kerran avannut päätöksen tililläsi. Saat Enter Finlandista sähköposti- ja tekstiviestejä silloin, kun tililläsi on tapahtunut jotain, mikä vaatii sinulta toimia. Viestejä lähetetään muun muassa silloin, kun palveluun on saapunut uusi täydennyspyyntö Maahanmuuttovirastolta. Täydennyspyynnön määräpäivä lähestyy, etkä ole vielä vastannut siihen, päätös on tehty ja lähetetty palvelun luettavaksi, tai kun päätös on lähetetty palveluun, etkä ole käynyt lukemassa sitä. Kiitos. Seuraavaksi Miina kertoo tarkemmin tunnistautumisesta. Kiitos Alli. Seuraavaksi puhutaan tosiaan tunnistautumisesta ensimmäisen oleskeluluvan hakemisen yhteydessä. Tunnistautumaan voi tulla vasta, kun on täyttänyt hakemuksen Enter Finlandissa tai paperisena. Ilman hakemusta ei voi tulla tunnistautumaan palvelupisteelle tai lähetystöön. Jos olet ulkomailla, varaa aika Suomen edustustoon tunnistautumista varten. Sinua lähimmän edustuston löydät osoitteesta www.finlandabroad.fi. Jos olet Suomessa, varaa aika Maahanmuuttoviraston palvelupisteelle osoitteessa migri.fi/ajanvaraus. Palvelupisteelle voi kiireellisissä tilanteissa tulla myös ilman ajanvarausta ja ottaa vuoronumeron. Muista kuitenkin, että vuoronumeroasioinnilla palvellaan numerojärjestyksessä, eli omaa vuoroa saattaa joutua odottamaan jonkin aikaa. Ajanvarauksien saatavuutta kannattaa seurata ajanvarausjärjestelmässä, sillä peruutusaikoja saattaa olla tarjolla jopa samalle viikolle. Jos hakijoita on enemmän kuin yksi, muista varata aika useammalle henkilölle valitsemalla ajanvarauksesta varaa perheelle vaihtoehto. Yhden henkilön ajanvarauksella voidaan ottaa vastaan vain yksi hakemus. Huomaa, että kaikkien hakijoiden, myös lasten, tulee olla henkilökohtaisesti paikalla tunnistautumassa. Et siis voi hakea oleskelulupaa perheenjäsenesi puolesta, mutta voit tietenkin auttaa häntä hakemuksen ja liitteiden kanssa. Ota mukaan tunnistautumiseen alkuperäinen passi, mahdollinen valokuvakoodi tai paperinen poliisin passikuvaohjeen mukainen valokuva sekä kaikki liitteet. Mitä tunnistautumisessa sitten tapahtuu? Kun tunnistaudut oleskelulupaprosessia varten, hakemus otetaan virallisesti vastaan ja niin sanotusti vireytetään. Hakemukseesi liitetään biometriset tunnisteet eli valokuva, sormenjäljet ja allekirjoitus. Alle 6-vuotiailta lapsilta ei oteta allekirjoitusta eikä sormenjälkiä. Edustuston työntekijä tai palvelupisteen virkailija saattaa kysyä sinulta ja perheenkokoajalta, mikäli tämä on paikalla, kysymyksiä hakemuksessasi antamistasi tiedoista ja mainita puuttuvista liitteistä.
Voitte myös itse kertoa virkailijalle, mikäli jokin asia on muuttunut hakemuksen täyttämisen ja tunnistautumisen välissä. Viimeistään tunnistautumiskäynnillä hakemus tulee maksaa. Hakemus voidaan ottaa käsittelyyn vasta, kun olet käynyt tunnistautumassa ja maksanut hakemuksen. Tunnistautumisen jälkeen hakemus siirretään odottamaan käsittelyä. Varsinainen käsittelyaika alkaakin tunnistautumisesta. Jos olet tunnistautunut Suomessa, voit halutessasi odottaa päätöstä Suomessa. Huomaa kuitenkin, että pelkkä oleskelulupahakemuksen vireilläolo ei oikeuta maahan tuloon, jos päätät lähteä maasta. Myös työnteko-oikeus on sidottu myönteiseen oleskelulupapäätökseen, eikä sinulla yleensä ole työnteko-oikeutta ensimmäisen luvan päätöstä odottaessasi. Jos olet tunnistautunut ulkomailla, tulee sinun odottaa päätöstä kotimaassasi tai siinä maassa, missä asut. Seuraavaksi siirrytään itse hakemuksen käsittelyyn ja päätökseen, joista meille kertoo kollegani Veera. Hei vain minunkin puolestani. Olen tosiaan Veera ja kerron seuraavaksi hieman hakemusten käsittelystä. Kerron myös, miten voit edistää hakemuksesi käsittelyä ja seurata hakemuksen etenemistä. Tässä vieressä olevasta kaaviosta näette, miten perhesidehakemuksen käsittely meillä etenee. Hakemus tulee Maahanmuuttovirastoon vasta sen jälkeen, kun olet käynyt tunnistautumassa. Tunnistautumisen jälkeen hakemus siirtyy jonoon odottamaan omaa vuoroaan. Hakemukset käsitellään vanhimmasta uusimpaan. Kuten aiemmin mainittiin, hakemuksen käsittely nopeutuu, jos olet jo hakemisvaiheessa täyttänyt kaikki lomakkeet huolellisesti, vastannut kaikkiin kysymyksiin ja liittänyt hakemukseen kaikki tarvittavat asiakirjat laillistettuina. Jos hakemuksessa on kaikki tarvittava, pystymme yleensä tekemään hakemukseen päätöksen heti, kun hakemus tulee käsittelijälle. Joskus voi käydä niin, että joudut jättämään hakemuksesi ennen kuin olet saanut hankittua kaikki tarvittavat liitteet. Hakemuksen jättäminen puutteellisena on sallittua, mutta silloin kannattaa varautua pidempään käsittelyaikaan. Voit nopeuttaa hakemuksesi käsittelyä täydentämällä sitä jo ennen kuin hakemuksesi tulee käsittelijälle. Jos sinulla on sähköinen hakemus, voit liittää hakemuksesi asiakirjoja Enter Finlandin kautta. Jos sinulla on paperinen hakemus, voit lähettää asiakirjoja meille sähköpostilla tai postitse. Etenkin aiemmin mainitut toimeentuloselvitykset kannattaa pitää ajan tasalla ja lisätä uudet palkkakuitit ja tiliotteet hakemukseen joka kuukausi. Perhesidehakemusten lakisääteinen käsittelyaika on 9 kuukautta. Tämä aika lasketaan siitä päivästä, kun olet käynyt tunnistautumassa Maahanmuuttoviraston palvelupisteellä tai Suomen edustustossa ulkomailla. Jos sinulla on sähköinen hakemus, näet hakemuksesi käsittelytilanteen omalta asiointitililtäsi Enter Finlandissa. Sivusto kertoo sinulle, odottaako hakemuksesi käsittelyä vai onko se jo käsittelyssä. Jos sinulla on paperinen hakemus tai haluat tietää tarkemmin, kuinka monta hakemusta on jonossa ennen omaa hakemustasi, voit kysyä asiaa nettisivultamme löytyvältä Kamu-chatbotilta. Lähetämme sinulle täydennyspyynnön, jos huomaamme, että hakemuksestasi puuttuu jotain tai jos haluamme sinulta lisätietoja. Täydennyspyyntö lähetetään sinulle joko Enter Finlandin kautta tai postitse suomalaiseen osoitteeseen. Täydennyspyynnössä kerrotaan, mitä sinun pitää tehdä ja mihin päivään mennessä haluamme sinulta vastauksen. Voimme lähettää täydennyspyynnön myös perheenkokoajalle tai esimerkiksi lapsesi toiselle huoltajalle. Perheside pitää lähtökohtaisesti todistaa laillistetuilla asiakirjoilla, esimerkiksi avioliittotodistuksella tai syntymätodistuksella. Vain jos näitä asiakirjoja ei ole mahdollista hankkia tai jos emme voi pelkällä kirjallisella selvityksellä varmistua perhesiteestä, Maahanmuuttovirasto voi järjestää haastattelun tai DNA-tutkimuksen. Ensin hieman tietoa haastattelusta. Jos olet hakenut lupaa ulkomailla, Suomen edustusto järjestää haastattelun. Pyydämme silloin sinua tai perheenkokoajaa varaamaan ajan haastatteluun siitä edustustosta, jossa olet käynyt tunnistautumassa.
Edustusto ohjaa sinua käytännön asioissa. Jos olet hakenut oleskelulupaa Suomessa, lähetämme sinulle kutsun haastatteluun joko Enter Finlandin tai postin kautta. Kutsussa kerrotaan haastattelun aika, paikka ja arvioitu kesto. Muista varata riittävästi aikaa haastatteluun osallistumiseen. Perhesidehaastattelu kestää yleensä 3 tuntia. Jos sinulla on avustaja, tukihenkilö tai asianajaja ja haluat, että myös hän osallistuu haastatteluun, muista ilmoittaa tästä etukäteen Maahanmuuttovirastolle. Haastattelu voidaan järjestää suomen, ruotsin tai englannin kielellä tai voimme hankkia sinulle tulkin. Sinun täytyy osata valitsemasi kieltä hyvin, että voit osallistua haastatteluun. Haastattelussa kysytään kysymyksiä perheestäsi ja taustastasi. Vastauksiasi käytetään sen arvioimiseen, voidaanko sinulle myöntää oleskelulupa. On tärkeää, että ymmärrät haastattelussa kysytyt kysymykset ja osaat vastata niihin. Haastattelussa voidaan kysyä myös monimutkaisia kysymyksiä, jotka sinun täytyisi ymmärtää ja joihin sinun täytyisi osata vastata valitsemallasi kielellä. Maahanmuuttovirasto tilaa sinulle tulkin, jos et puhu suomea, ruotsia tai englantia, tai haluat osallistua haastatteluun esimerkiksi äidinkielelläsi. Sinun täytyy maksaa tulkkimaksu ennen haastatteluun osallistumista. Tulkin hinta kerrotaan sinulle haastattelukutsussa. Jos olet ulkomailla, edustusto ilmoittaa sinulle tulkin hinnan. Seuraavaksi hieman DNA-tutkimuksesta. Maahanmuuttovirasto voi yksittäistapauksessa järjestää DNA-tutkimuksen, jos perhesidettä ei voida selvittää muilla tavoin. Jos olet hakenut oleskelulupaa ulkomailla, Suomen edustusto järjestää DNA-testin. Kerromme sinulle täydennyspyynnössä, jos sinun täytyy varata aika DNA-testiin. Aika varataan siitä edustustosta, jossa olet käynyt tunnistautumassa. Edustusto ohjaa sinua jälleen käytännön asioissa. Jos olet hakenut oleskelulupaa Suomessa, lähetämme sinulle kutsun DNA-testiin. Kutsussa kerrotaan näytteenoton aika ja paikka. DNA-testi on maksuton. DNA-näyte otetaan manupuikolla posken sisäpuolelta, eikä sen ottaminen satu. DNA-testi tehdään vain, jos suostut siihen. Ennen testin tekemistä kerromme sinulle lisää DNA-testauksesta ja pyydämme sinua allekirjoittamaan suostumuslomakkeen. Kun olemme saaneet riittävän selvityksen perhesidehakemuksen ratkaisua varten, teemme hakemukseesi päätöksen. Voit saada hakemuksen tiedoksi useammalla eri tavalla. Jos haet lupaa ulkomailla ja sinulla on sähköinen hakemus, lähetämme päätöksen sinulle Enter Finlandin kautta. Jos sinulla on paperinen hakemus, Suomen edustusto on sinun yhteydessä, kun päätöksesi on valmis. Edustusto kertoo sinulle, miten saat päätöksen itsellesi. Jos haluat oleskelulupaa Suomessa, voit saada päätöksen tiedoksi Enter Finlandin kautta, kirjeellä tai poliisi voi kutsua sinut kuulemaan päätöksen. Lähetämme päätöksen myös perheenkokoajalle. Huomaathan, että tietoa päätöksestä ei voi saada puhelimitse tai sähköpostilla. Sinulla on oikeus valittaa Maahanmuuttoviraston päätöksestä hallinto-oikeuteen. Saat päätöksen liitteenä ohjeet, miten valitus tehdään. Valitus pitää lähettää Maahanmuuttovirastoon 30 päivän kuluessa siitä, kun olet saanut päätöksen tiedoksi. Tämän jälkeen päätöksestä et voi enää valittaa. Saat päätöksen mukana ohjeet, jos sinun täytyy rekisteröidä tietoja Suomen väestötietojärjestelmään. Jokaisen Suomessa asuvan velvollisuus on huolehtia, että omat tiedot Suomen väestötietojärjestelmässä ovat oikein ja ajan tasalla. Jokaisella Suomessa oleskelevalla muulla kuin Suomen kansalaisella täytyy myös olla kaikkina aikoina voimassa oleva passi. Jos sinulla on oleskelulupa perhesiteen perusteella, sinulla on myös rajoittamaton työnteko-oikeus Suomessa. Tämä tarkoittaa sitä, että voit työskennellä millä alalla tahansa ja tehdä myös kokopäivätyötä. Ensimmäinen oleskelulupa myönnetään yleensä 1 vuodeksi. Lupa voidaan myöntää myös 2 vuodeksi, jos perheen kokoajalla on kasvuyrittäjän, erityisasiantuntijan, tutkijan tai opiskelijan lupa. Jatkolupa voidaan myöntää enintään 4 vuodeksi. Sinun perhesidelupasi ei voi olla voimassa pidempään kuin perheenkokoajan oleskelulupa. Tämän vuoksi sinulle saatetaan myöntää lupa lyhyemmälle ajalle. Seuraavaksi Miina kertoo lisää jatkoluvista.
Kiitos Veera. Kuten kaikissa muissakin jatkoluvissa, perhesiteen perusteella haettava jatko-oleskelulupahakemus täytyy jättää ennen edellisen luvan päättymistä. Jos et jätä hakemusta ajoissa, Enter Finlandissa tai paperisena, työnteko-oikeutesi katkeaa. Huomaa myös, että mikäli jossain vaiheessa haluat hakea pysyvää oleskelulupaa perhesiteen perusteella, tulee 4 vuoden vaadittu asumisaika olla katkeamatonta. Jos haet jatkolupaa myöhässä, myös pysyvään oleskelulupaan kertyvä asumisaika alkaa alusta. Me suositellaan, että haet jatkolupaa noin 3 kuukautta ennen voimassa olevan lupasi umpeutumista. Tähän väliin voisin muistuttaa, että mikäli voimassa oleva oleskelulupakorttisi on kadonnut tai rikkoutunut, älä hae jatkolupaa, vaan hae oleskelulupakortin uusimista. Jatkoluvan hakeminen on muuten samanlainen prosessi kuin ensimmäisen luvan hakeminen, mutta jatkolupaa voi hakea vain Suomessa. Jatkolupaa ei siis voi hakea ulkomailla. Lisäksi, kuten Alli jo aiemmin mainitsikin, voit joissakin tapauksissa välttää käynnin palvelupisteessä, kun kirjaudut Enter Finlandiin verkkopankkitunnuksilla. Tästä löytyy tosiaan lisätietoa verkkosivulta migri.fi/tunnistautuminen. Jatkolupaa varten tarvitaan hakemus ja hakemusopas ohjaa jälleen oikeaan hakemukseen. Hakemustyyppi riippuu siitä, onko perheside, jonka perusteella jatkolupaa haetaan sama vai eri kuin edellisessä luvassa. Perheside on sama, jos olet edelleen naimisissa saman puolison kanssa ja haet jatkolupaa perustuen samaan perhesiteeseen. Perheside on eri, jos haet jatkolupaa eri puolison perusteella tai edellinen oleskelulupasi on myönnetty esimerkiksi avioliiton perusteella ja haluat nyt hakea jatkolupaa, joka perustuu perhesiteeseen huollettavan lapsen kanssa. Uusi valokuva tarvitaan aina ja sormenjäljet otetaan 5 vuoden välein. Perheselvityslomake PK Jatko Plus on pakollinen liite. Huolehdin myös, että passisi on voimassa luvan myöntämisen hetkellä. Kuten ensimmäisessä luvassa, myös jatkoluvan hakemisessa on tärkeää täyttää hakemus huolellisesti ja vastata kaikkiin kysymyksiin. Erityisesti jatkoluvissa, perhesiteen ollessa sama kuin edellisessä luvassa, päätös voi tulla arvioitua käsittelyaikaa nopeamminkin, jos hakemus ja liitteet on täytetty huolellisesti. Me Migrillä saadaan usein kysymyksiä siitä, voiko jatkolupaa odottaessa matkustaa. No, mikäli nykyinen lupasi on vielä voimassa, voit matkustaa ulkomaille oman harkinnan mukaan. Jos taas lupasi umpeutuu suunnitteilla olevan matkan aikana tai ennen matkaa, me ei voida suositella matkustamaan ulkomaille. Vireilläolotodistus, jonka saat Enter Finlandista tai oleskelulupahakemuksen vireilläolo ylipäätänsä, ei oikeuta maahantuloon edes vanhentuneen oleskelulupakortin kanssa. Kaikki matkustukseen liittyvät päätökset teet tietysti viime kädessä itse. Muista kuitenkin myös, että jatkolupaa koskeva uusi oleskelulupakortti postitetaan vain Suomeen. Niitä ei siis lähetetä edustustoon eikä ulkomaille maahanmuuttoviraston toimesta. Teillä on ollut mahdollisuus lähettää meille etukäteen kysymyksiä ja niitä onkin saatu oikein mukavasti. Kiitos kaikista hyvistä ja tärkeistä kysymyksistä, joista osaan on toivottavasti vastattu jo tämän esityksen aikana. Me ollaan poimittu muutama kysymys vielä tähän loppuun vastattavaksi ja minun kanssani niitä puimaan tulee Veera. Ensimmäinen kysymys käsittelee kiirehtimispyyntöjä, joita yhä useampi hakija ja perheenkokoaja haluaa jättää. Haluaisin tähän alkuun sanoa, että me ymmärretään ihan täysin, että nämä päätökset vaikuttaa merkittävästi kaikkien asiakkaiden elämään ja että päätökset halutaan mahdollisimman nopeasti. Me pyritäänkin käsittelemään hakemuksia niin tehokkaasti kuin mahdollista, mutta myös ottamaan hakemukset käsittelyyn sen mukaan, mikä hakemusjonossa on vanhin. Joidenkin oleskelulupahakemustyyppien kohdalla käsittelytilanne on hyvin ruuhkautunut tällä hetkellä ja sen vuoksi voi kestää ennen kuin hakemus otetaan käsittelyyn juurikin siitä syystä, että hakemuksia käsitellään vanhimmasta päästä alkaen. Yhden hakemuksen ottaminen jonon ohi viivästyttää muiden hakemusten käsittelyä, eikä se sitten ole oikeudenmukaista muita hakijoita kohtaan. Tämän mielessä pitäen kiirehtimispyynnön jättäminen nopeuttaa käsittelyä erittäin harvoin.
Mikäli hakemuksen käsittelyn aikana kuitenkin tapahtuu jotain odottamatonta ja kiirehtimiselle olisi jokin erittäin painava syy, voit ilman muuta pyytää asiasi kiirehtimistä. Kiirehtimispyynnöt tulee aina jättää kirjallisesti, postitse tai sähköpostilla. Jos jätät kiirehtimispyynnön Enter Finlandin kautta, sitä ei välttämättä huomata kuin vasta pitkän ajan päästä, kun joku ottaa hakemuksen käsittelyyn jonosta. Kiirehtimispyyntöön tulisi aina lisätä syytä tukevia asiakirjoja tai lausuntoja, esimerkiksi lääkärin todistus. Tässä yhteydessä voisin selventää, että hakemusten käsittelyä ei kiirehditä, jos kiirehtimisen syitä ovat esimerkiksi muutto, opiskelu, ulkomaille suuntautuva lomamatka tai sukulaisvierailu, halu suorittaa asevelvollisuus tai matkustusasiakirjan tai oleskeluluvan vanhentuminen, sillä vanhentunut passi ja oleskelulupa täytyy uusia hyvissä ajoin. Ennen kiirehtimispyynnön jättämistä onkin hyvä miettiä, onko se oma pyyntö perusteltavissa. Kaikki kiirehtimispyynnöt luetaan ja käsitellään eli tarkastellaan, onko pyyntö kiirehtimistä tosiasiassa vaativa. Mikäli meillä on tilanne, että jonossa on valtava määrä kiirehtimispyyntöjä, on niiden käsittelyaika pois myös hakemusten käsittelystä. Mutta sinulla oli Veera siellä toinen kysymys, eikö vain? Meiltä kysytään usein, mitä 3 kuukauden sääntö tarkoittaa, kun puhutaan pakolaisten perheenjäsenistä ja toimeentuloedellytyksestä. 3 kuukauden sääntö koskee perheitä, joissa perheen kokoaja on saanut pakolaisaseman heinäkuun 2016 jälkeen. Kun pakolaisaseman saaneen perheenkokoajan puoliso tai alaikäiset lapset hakevat oleskelulupia 3 kuukauden kuluessa siitä, kun perheenkokoaja on saanut tiedoksi oman myönteisen turvapaikkapäätöksensä, ei perheenjäsenten kohdalla edellytetä turvattua toimeentuloa. 3 kuukauden sääntö ei koske uusia perheenjäseniä eikä muita omaisia, esimerkiksi täysi-ikäisiä lapsia. Mitä perheen sitten käytännössä pitää tehdä, että 3 kuukauden sääntö pätee heihin? Yksinkertaisinta on jättää sähköinen hakemus Enter Finlandin kautta 3 kuukauden sisällä. Tämän jälkeen voi varata normaalisti tunnistautumisajan Suomen edustustosta. Jos Enter Finlandin käyttö ei ole mahdollista, pitää perheen varata aika hakemuksen jättöä varten Suomen edustustosta. Jos perheenjäsenet eivät pääse jättämään hakemusta 3 kuukauden kuluessa, esimerkiksi edustuston ajanvarausjonon vuoksi, voi oleskelulupaa silti hakea ilman toimeentuloedellytystä. Perheen on kuitenkin näissä tilanteissa varattava ensimmäinen mahdollinen aika ja käytettävä se hakemuksen jättämiseen. Jos edustustosta saa ajan vasta kun 3 kuukauden määräaika on ylittynyt, kannattaa hakemukseen liittää jo valmiiksi selvitys siitä, miten ja milloin on oman hakemusprosessinsa aloittanut. Eli esimerkiksi milloin on varannut edustustosta ajan hakemuksen jättämistä varten. Jos perheenjäsenet eivät jätä hakemusta tai varaa aikaa edustustosta 3 kuukauden kuluessa, vaaditaan heiltä turvattua toimeentuloa samalla tavalla kuin kaikilta muiltakin hakijoilta. Kiitos Veera. Minulla olisi vielä yksi kysymys, joka liittyy niin sanottujen muiden omaisten hakemuksiin. Eli meiltä on kysytty, voiko jokin muu omainen, esimerkiksi isovanhemmat tai täysi-ikäisen lapsen vanhemmat, hakea oleskelulupaa perhesiteen perusteella. Kuten Petra tuossa aivan alussa totesikin, perheenjäsenen määritelmä Suomessa on rajoitetumpi kuin joissain muissa maissa. Tästä syystä muut omaiset voivat hakea oleskelulupaa vain hyvin erityisissä tilanteissa. Muun omaisen hakemuksessa on tiettyjä perusedellytyksiä sen suhteen, kuka voi hakea muuna omaisena. Käytännössä Suomessa asuvan perheenkokoajan on oltava joko Suomen kansalainen tai hänen on täytynyt saada Suomessa kansainvälisen suojelun aseman. Perheenkokoajan täytyy myös asua Suomessa. Lisäksi Suomessa asuvan perheenkokoajan ja muun omaisen välillä on oltava sekä psyykkinen että fyysinen riippuvuussuhde. Pelkkä taloudellinen riippuvuus ei siis ole riittävä peruste. Esimerkiksi muun omaisen heikko terveydentila tai hoitoa vaativa sairaus ei myöskään yksistään ole peruste oleskeluluvan myöntämiselle, jos hakijalla on mahdollisuus saada hoitoa sairauksiinsa kotimaassaan. Yhtenä edellytyksenä myös on, että perheenkokoaja ja hakija ovat viettäneet perhe-elämää jo aiemmin ja aikovat jatkaa sen viettämistä Suomessa. Lain mukaan oleskelulupaa ei kuitenkaan voida jättää myöntämättä, jos sen epäämiseen
voitaisiin katsoa olevan ilmeisen kohtuutonta. Kohtuuttomuuden rinnalla on kuitenkin oltava myös jokin toinen edellä mainittu painava syy, kuten se kiinteä perhe-elämä tai riippuvuus perheenkokoajan ja muun omaisen välillä. Muuna omaisena voidaan kuitenkin pitää esimerkiksi seuraavia sukulaisia, kunhan muut edellytykset täyttyvät. 18 vuotta täyttäneen henkilön vanhempi, alle 18-vuotiaan lapsen muualla kuin Suomessa oleva alaikäinen sisarus, jolla ei ole huoltajaa tai jolla on eri huoltaja kuin Suomessa asuvalla lapsella. Näissä tilanteissa vaaditaan tietysti myös hakijan huoltajan suostumus. Tai muu omainen voi olla 18 vuotta täyttäneen Suomessa asuvan henkilön naimaton sisarus. Suomessa asuvan henkilön muuna omaisena ei siis pidetä esimerkiksi hänen puolisonsa vanhempia eikä muitakaan puolison sukulaisia. Muistutankin vielä siis, että nämä muut omaiset ovat ainoastaan Suomen kansalaisen ja kansainvälistä suojelua saaneiden omaiset, jotka täyttävät aiemmin mainitut kriteerit. Tässä oli paljon tietoa perheoleskeluluvan hakemisesta. Ennen kuin lopetamme, mainitsen vielä parista tärkeästä linkistä. Olemme saaneet paljon kysymyksiä, jotka liittyvät Afganistanin tilanteeseen. Kysymyksiä ja vastauksia niihin löydät verkkosivuiltamme osoitteesta migri.fi/ukk-afganistan. Toinen hyödyllinen linkki on migri.fi/perheenjäsenelle, josta pääsee perheenkokoajalle suunnattuihin osioihin Maahanmuuttoviraston verkkosivuilla. Jos olet perheenkokoaja, sinun kannattaa tutustua näihin sivuihin. Ja sitten tilastoihin liittyvä vinkki. Osoitteesta tilastot.migri.fi pääset katsomaan esimerkiksi, miten suuri osa perhesideluvista tehdyistä päätöksistä on myönteisiä tai miten paljon hakijoita on perheensiteen perusteella. Tilastot päivitetään kerran kuukaudessa. Näin loppuun vielä tiedoksi, että perheoleskelulupiin on mahdollisesti ensi vuonna tulossa lakimuutoksia, jotka koskevat kansainvälistä suojelua saaneiden perheenkokoajien perheenyhdistämistä. Asia on tällä hetkellä valmistelussa ja siitä saa lisätietoa sisäministeriön verkkosivuilta intermin.fi. Kiitos kun seurasit tätä webinaaria perheluvista. Oikein mukavaa päivänjatkoa.